We can go. Moro vaan taas kaikille, joo. Nyt pitkästä aikaa taas video. Viimeksi 2 kuukautta, 3 kuukautta sitten kuvannut viimeksi video. Ihan jumalattoman pitkä aika sitten. Mutta asiaan tulee viimeistään nyt muutos. Täällä on aika kuuma sää. Aurinko paistaa, olisiko 20 lämmintä tässä ainakin auringossa. Ja mä ajattelin kuvata vähän derpin laittovideo, kun joo, ette vielä tiedäkään, en oo täällä YouTubessa infonut mitään, mutta mulla lähti tuossa reilu viikko sitten, on sitä kohta 2 viikkoa, niin lähti saatana kilvet tästä. Kilvet lähti derpistä ja niin, joo, se oli semmonen homma, että Joensuun poliisit oli käymässä Lieksassa, täällä oli niinku 2 boksia, 1 sivari ja 1 moottoripyöräpoliisi. Ne oli tuossa ihan kaupungilla Pielisen tiellä ratsaamassa porukkaa ja minä sitten ajelin siinä ihan rauhallisesti tällä omalla mopedillani ja silloin mulla oli tää kulki semmoset 60 silloin ja ne pyssäytti minut kahtuvat tätä mopon kuntoon, niin ne huomasi turbokitin änkän siitä, koropalan ja kilven eessä oli prikat, että ne peitti osittain numeroiden näkyvyyden. Niin jumalauta, niin ne 3 syytä. Turbokitin änkkä, se oli siinä, että tarvike äänenvaimen niin pitää olla muutoskatsastettu, jumalauta, tuohon moppoon. Ne oli jo siitä ottamassa kilpiä pois tästä. Sitten ne huomas koropalan. Mä oon sen ottanut jo pois. Mun pitää katsastaa tossa ensi viikolla, nyt 9. päivä sunnuntai heinäkuuta. Heinäkuuta. Ja koropala on ottanut siis jo pois ja vaihtanut vakio änkän tuohon, ostin kaverilta ja kuten näette, niin stickerpompilla vetäisin lipaan, kun se oli niin huonossa kunnossa ja vähän halki, niin nyt se on aika paljon paremman näköinen. Mä ajattelin vielä etukatteessin vettä tohon reunaan ehkä vähän sen, tai pitää vielä miettiä, mutta etukatteessin tulee varmaan vielä lisää ja vilkut otan pois tästä ja peilinkin laitoin tuommoisen, että menee vaan katsastuksesta läpi. En aio pitää tätä tässä, kun on niin rumaa, mutta pitää toivoa sitten, että menisi läpi, kun vaihon tuohon välitkin, että kulkee sitten vaan sen 45 kilsaa tunnissa. Että joo. Sitten tässä nyt ajattelin kuvata, kun pitää tuo etukumi vaihtaa. Täällä on pinta aivan sileenä. Niin vaihan tuo etukumin siihen ja näin otan vilikut pois nytten ja pitää vielä katsoa, pitääkö siihen muuta tehdä. Takanenkkiin vähän alkaa olla jo kohta sakoilla. Mutta en usko, että ne siitä vielä sanoo mitään, mutta näin. Tosiaan pitkästä aikaa taas video. Viimeisimmät GoProlla kuvaukset on ollut huhtikuussa vissiin. Niin ei ole ollut mahdollisuutta kuvata nyt pitkä aika mitään, kun mulla meni muisti ihan täyttä. Mulla oli niinku terä sisäistä muistikonnessa, niin se oli ihan täynnä. Mun kaikki muistikortit oli ihan täynnä, puhelimen muisti ihan täynnä. Mä en saanut yhtään kuvattu mitään. Niin mä olin tuossa kesäkuun töissä, mä sain sieltä rahaa niin paljon, että mä sain sitten hommattu itselleni ton 2 terän ulkoisen kovalevyn, niin mä sain nyt tyhjennettyä kaikki kortit sinne. Niin on nyt hyvä. Nyt voi taas kuvata lisää kesältä videota. Tää on nyt niinku ensimmäinen video tältä kesältä. Ja joo. Että nyt näitä videoita todennäköisesti alkaa sitten tulemaan. Ihan mukava päästä taas pitkästä aikaa höpöttelemään kameralle ja kuvailemaan sun muuta. En oo pitkään aikaa harrastanut yhtään mitään sellaista. Niin pitää tästä ruveta hommailemaan näitä juttuja ja jatkamaan. Niin semmoista vähän pientä videoa, kun vaihan tuon kumiin ja silleensä. Ja tänne on niin nätti sää, että aurinko paistaa ja näin ei oo yhtä pilviä taivaalla, niin voisi jopa lentää kopterillakin. Mulla on siellä semmonen, sain tossa jouluna kopteriksi, mä taisin sille jollain videolla jo mainita siitä kopterista. Niin, ja sittenhän työkkää, ette varmaan edes tiedä, mä sain tossa viime kesänä toukokuussa tämmösen Bemarin
siinäkin olisi vielä aika paljon laittamista. Ainakin siinä oli jotain hiilidioksidipäästöjuttuja, että sitä pitää laittaa, niin tässä tälleen ihan mun mielestä nätti bemmi. 316 taisi olla joo se malli näin, ja siellä on karvanopat. Siinä on tämmönen rähjäke, että tämä olisi tarkoituksena sitten vuoden päästä, kun täytän 18 huhtikuussa, niin laittaa sitten niin kuin käyttöautoksi, jos sen saapi sitten siellä vähän helmassa ruostetta ja sun muuta, mutta ne pitää vaan hoitaa siitä poikkeen, mutta ei nyt keskitytä siihen. Mä tässä videossa halusin vaan teille näyttää, että tiedätte nyt sitten, että mulla tämmönenkin löytyy täältä. Niin, eipä mulla muuta kerrottavaa tähän väliin ole tuosta Bemarista. Siitä saattaa joskus myöhemmin tulla sitten mahdollisesti jotain video, jos mä kehtaan sitä kuvata. Todennäköisesti on tulossa. Mutta joo, keskittyttä ensisijaisesti nyt tähän derppiin, että tämä saisi takas kilppiin. Niin, ja mulla jäi se juttu vähän kesken siitä. Niin sitten ne poliisit kävi testaamassa tuota, ne ajoi sillä 5-5 ja sitten ruuvasivat, tai minä piti itse ruuvata kilvet pois tuosta ja 110 € sakkoa. Tämä on kuun 28. päivän aikaa maksaa se sakko. Niin kylläpä vituttaa. Mutta ei sille oikeastaan voi mitään. Kusipäitä ne kyllä oli, ne oli ihan kusipäitä. Niin kuin aivan saatanan tarkkoja kaikista. Siis oikeesti ne oli ottamassa pelkästään turbokitin änkästä ja ainoastaan pelkästään siitä tarvikeäänen vaimentimesta kilpiä pois. Mutta eipä siinä sitten. Ruvetaan vaan tekemään. Joo, otin tuosta paikalta tän pois nytten ja siinä on tuossa se ruuvi, mikä pyöritetään auki ja vedetään sitten vaan akselin läpi ja venttiili vaan tuosta auki, ilmat pois ja sitten viiään tämä tuonne rengaskoneelle, puristetaan pois vantteeltaan. Täällä on aivan helvetin kuuma tässä auringossa. Aivan liian kuuma. Vähän vauhtia. Toiselta puolelta sama. Joo, piti tulla tähän vähän varjompaan tekemään tätä hommaa, kun ei tuolla auringossa kärsi olla. Aivan saatanan kuuma tullut. Niin joo, asiasta toiseen, niin iskin tämmösen 3 jalan GoPron tuohon 3 jalakkaan tämmöseen, kun sopi vähän parempaan paikkaan. GoPro menee siis niinku tuohon, niin tämmönen 3 jalka saa näitä jalkoja viänellä ihan miten tahtoo. Ja aika jäykät ne kyllä minun mielestä on, että eBaystä tämmösen aikoinaan joskus tuossa kuukausia sitten tilasin. Niin suosittelen hyvin lämpimästi eBaytä kaikille. Että jos tarvii jotain niin kuin kuvausvälineitä tai puhelimen kuoreja tai siis sieltä saa ihan niin kuin mitä vaan, että aina kannattaa käydä kahtomassa eBaystä ekana, että löytyykö sieltä. Että jos ei haittaa, että kestää vähän tulla postissa tai muuta, niin ei haittaa, niin eBaystä vaan tilaamaan. Se on helvetin hyvä kauppa minun mielestä ainakin, niin sieltä kannattaa, sitä voin suositella hyvin lämpimästi. Ja joo, seuraava vaihe on sitten, että mulla on helpompi, niin ainakin mulla, niin 2 rengasrauvalla nostaa tämä kumi tähän vantteen päälle ja sitten ottaa sisuskumi pois ja sitten kokonaan taas rengas pois ja vaihtaa takaisin ja sitten sisuskumi takaisin ja sitten vaan pullauttaa vantteelle takaisin tämä kumi ja ilmat sisään ja testata pitääkö. Ja näin joo. Mulla on jäänyt tästä vantteesta vähän
Mä oon vaan toiselle puolelle laittanut näitä. Siellä on jo ruohoa perkele. Mä oon vaan toiselle puolelle laittanut nämä spokeskinit, kun on vähän kesken jäänyt näiden laittaminen. Mutta todennäköisesti tulee ne tässä jossain välissä vielä laittamaan ihan taakse asti ja tuonne toiselle puolelle. Mutta joo. Venttiilin kohdalta. Aina se kannattaa tuo venttiilin ruuvi ottaa myös irti, että... Joo. Helvetin hyvä homma. Menekke unos. Joo, tämä lähtee siis 12. 12 siellä lenkillä aina. Mulla tämä irti tieltä ja... Se kunhan ollaan pyöritelty poikkeen, niin... Sitten lähettää tuosta venttiilin kohdalta nostamaan sitä. Oho, minä pyöritän sitä väärään suuntaan. Eipä oo yllätys. Mulla menee aina nämä sekaisin. Ihan aina. Niin. Sitten kunhan on tämä pyöritetty pois tieltä, niin nostamaan tuosta venttiilin kohdalta kumia. Kumia vantteelle. Niin ei särry tuolta sitten mitään. Sisuuskumista. Täällä on aivan saatanasti näitä mä kärjään nyt. Että minun alkaa vituttamaan jo. Tämä hommaa tehdä täällä ulkona. Ja kun tuonne talliin ei mahdu, kun siellä on niin paljon muuta rompetta nyt. Minä taidan kohta lähteä kyllä syömään tästä. Minä on semmonen, että jos minua iskee nälkä, niin minä en pysty tekemään mitään muuta niin kuin minä saan ruokaa. Tämä on kyllä aika hyvin teillä kiinni, että ei saa sormilla pyöritetty tuota irti. Käydä VD40 hakemassa tuohon. Ei se kyllä auttanut tuo, nytkö se lähtee sitten. Mikähän helvetti tällä ongelmana vittu. Pyörii niin saatanan vaikeasti, että onko se saatana lähtenyt väärälle jengälle, pitääkö minun nyt vittu ostaa? Ei vittu se on. Oi vittu. Se on väärällä jengällä, niin eihän tuo nyt oo ihmekään saatana, jos se ei lähde sitä saatana. Vittu, minun pitää varmaan uusi sisuuskumi ostaa taas, kun sitä meni nämä kierretteet vituksista. No helvetin perkele. Tuolta näkee vähän, kun se on tuolle vinollaan verrattuna tuohon kierteeseen. Ei vittu. Ei saatana. Ei sitä saa painettukaan tuohon entiselle kierteelle. Nyt se niinku ois siinä. Mutta ei, kun se lähtee iteksiään pyörimään. Kuka saatana tämä on tällä tavalla laittanut? Ai jumalauta. Ei helvetin perkele. Kuka vitu? No, poishan se on siitä silti otettava, oli se väärällä jengalla tai ei. No nyt se lähtee käsille, no eipä lähekkää, kun jumittu tuo. No vittu, oispa rääkkää. Onko se on siellä työkalupakissa ja työkalupakki on mökillä. Autotallissa joittaa näitä vehkeitä on vaan. Ei oo rääkkää siellä 12 kokosta. No nytkö se pyörii sitten? No nyt se pyörii sitten sormella. Voi vittu, sieltä on mennyt kierretteet aivan vituralle. Voi helvetti. Joo. No
En tiedä, saattais nuo vielä pelata. En kehtä uutta kummia ostaa, kun hyvä kumihan tuo on, kun ei oo puhki, vaan joo, sitten tunkastetaan tämä. Sitten varrova aina sisuskummia, että se ei puhkoudu tässä. Miksi tämä on nyt näin jäykkä? Tää perkelettä. Tämä ennen näin jäykkä on ollut. Tähän tuolla isommalla raapalla. Tällä varsin niin pitää varroa sisuskummia, että se ei lähde mukaan ja repiä, niin ei tarvitse paikkaamaan ruveta. No voi vittu nyt. Lähti sit saatana sieltä. Ei helvetti. Siitä vierestä nousi nätisti sitten. Sitten täällä toisella tästä toiselta puolelta venttiiliä. Niin joo, saatte toki ehdotella mulle sitten. Mä tuossa alussa puhuin vähän siitä, että mä laittaisin sitä stickerpomppitarraa niihin etukatteessiinkin, niin saatte toki ehdotella sitten, että millä tavalla sitä kannattaisi ja mihinkä kohti laittaa ihan oman mietimyksen. Tai että mitä mieltä ite ootte niinku siitä hommasta joo. Mä otan tällä toisella vielä kyllä kaivaa tämän, kun tämä on saatana niin vaikeasti taas täällä vittu, että voi vittu, kun taas ei onnistu, vittu ei mikään. Minä jatkan tätä sitten, tätä hommaa, kunhan minä oon syönyt. Minä pitää saada ruokaa nyt. Vaan joo, jatketaanpa hetken kuluttua. Ihan vaan jos teitä kiinnostaa, niin tänään mä syön sausages och potatismos and och two bread. Tälleen hyvin ruotsinkielisesti selostettuna teille. Och mjölk. Joo, nyt on sunnuntai. Eilen jäi nämä hommat vähän kesken, kun mä rupesin tämä kumi vuotamaan. Mä äsken tän paikkasin ja laitoin takas vantteelle, niin laitetaan nyt koko rengas paikalle sitten. Nyt se on kiinni siinä. Joo, kiinni on ja tuolla laitoin tuo mittarianturi magneetin kiinni. Sitten nämä vilkut ja jarruvalo pelaamaan. Niitä mä en maha kuvata, että lähden tämän videon tästä editoimaan.